Skate-team. Mä en oo tehnyt edes fiftaria tänään, mä en oo tehnyt edes flippiä vielä. Niin kun sä oot kestänyt mun kuvaamisen. Tuliko hyvä? Vittu laitotrikki. Pidot paranee. Jalkakausi. Foot age. No niin, Foot age. Kato, lähteekö ekalla? No ei. Eikö lähde? Justis! Saanko mä toi ihan höyry? Jee. Yes. Nyt mä keskityn. Jos nyt ei mene, saat mulle pizza auki. En vitus oo. En vitus oo. Saat mulle pizza auki. En muuten varmasti. Business. Wasa! Next till! Mun fiilikset tästä Johanneksen yrittämisestä. Hyvin menee. No! Come on! Näytä temppu. Hän ei näytä. Hyvä. Mitä mietteitä? Suositte. Jarakka. Ja kaikki. Kova oli. Vetoja. Käykö? Käy. Ei lukittu. Wow. Lauri on kanttori, meikä on pastori. Vittu kun se menee lipaan. Siinä oli hyvä. Vittu. Sekin lipesi sit silleen jännä. Lipeskö? Jep. Natsa. Ikään kuin näin. Mä menen buffaan ja sekoitan kaikki ilimui. Se riittää minulle, ei enää. Hyvä.